Nationalismi oli varmasti 1800-luvun vaikutusvaltaisin aate, ja kyllähän se tänne Suomenkin asti sitten tuossa aika varhaisessa vaiheessa oikeastaan jo rantautui. Mutta meidän nykysuomalaisten on hyvin vaikea oikeastaan mieltää sitä mielenlaatua, mikä tällaisella 1800-luvun alun suomalaisella vielä oikeastaan oli. Eli ennen kuin Suomen alue liitettiin Venäjään, niin ei oikeastaan edes puhuttu suomalaisista, vaan tämä sana Suomi tai suomalaiset viittasivat vain tietyn alueen ihmisiin. Et enemmän Suomessa puhuttiin tällaista niin kuin heimonsa jäsenistä tai jonkun tietyn alueen asukkaista, ja ihmiset enemmän identifioituvat tämän sukunsa tai perheensä tai oman kyläyhteisönsä kanssa, ei niinkään tällaisen suuremman Suomi-nimisen yksikön kanssa. Ja Suomen alueellahan virallinen kieli tietysti oli ruotsi ennen tätä Venäjän liitosta, eli tämmöisen suomen kielen virallinen asema oikeastaan tuli vasta 1860-luvulta eteenpäin. Mutta tähän sitten oikeastaan alkoi tulla muutosta sitten hitaasti 1800-luvun kuluessa, eli tämä kansallisuusaate rantautui Suomeen Saksasta viimeistään tuossa 1820-luvulla, ja se oikeastaan vaikutti ensin tällaisen yliopistoväen parissa, ja kyllä sitä puhuttiin tällaista Turun romantiikasta, ja se oli oikeastaan ehkä se varhaisin suomalaisen nationalismin muoto, ja siinä oikeastaan sitten kävi sitten näin, että kun Turku paloi ja yliopistollekin kävi vähän huonosti sitten siellä ja yliopistoluvulta siirrettiin sitten Helsinkiin, niin Helsingissä puolestaan sitten kokoontui tämä lauantai-seura, johon kuului sitten hyvin monia tällaisia jatkossa hyvin vaikutusvaltaisia suomalaisia nationalisteja. Mutta tavoitteena tällaisessa suomalaisessa niin kuin nationalismissa näin varhaisessa vaiheessa oli oikeastaan nimenomaan tämän suomen kielen aseman parantaminen. Eli tavoite siis ei ollut tämmöisen itsenäisen Suomen yksikön muodostaminen, vaan siis nimenomaan suomen kielen aseman parantaminen sitten. Ja tässä on hyvä oikeastaan myöskin mieltää sitten se, että tämä suomalainen nationalismin varhaisessa muodossaan ei ollut tällainen kansanliike, koska useimmitenhän tällaiseen nationalismiin liittyy sellainen ajatus, että kansa katkoo kahleitansa ja valtioiden täytyy muodostua kansan perusteella eikä toisinpäin, mutta eli se on sellainen kansanliike, mutta Suomessa nimenomaan kyse oli tällaista niin kuin ylhäältäpäin johdetusta projektista. Ja nämä varhaiset nationalismin kannattajat olivat siis nimenomaan pääosin ruotsinkielisiä, jotka olivat sitä mieltä, että tämä suomen kielen asemaa täytyy lähteä sitten parantamaan. Mutta siihen alkoi sitten lopulta tulla muutosta hyvinkin nopeasti, ja tällaisia suomalaisia varhaisia nationalisteja tai merkittäviä nationalisteja olivat esimerkiksi sitten J.V. Snellman, kuvattuna tässä näin, joka sitten esimerkiksi senaatissa ollessaan onnistui puuhailemaan Suomelle esimerkiksi omaa rahaa, ja sitten myöskin ne perusti suomenkielistä lehdistöä, ja sitä kautta levitti tätä aatetta eteenpäin niin sanotusti, ja sitten myöskin Yrjö Koskinen, jota voidaan esimerkiksi pitää suomalaisen historian kirjoituksen isänä, ja Elias Lönnrot totta kai sitten Kalevalan kirjoittajana, ja Kalevalan tarkoitus esimerkiksi oli nimenomaan siis luoda tällaista myyttistä menneisyyttä suomalaisille, ja osoittaa tavallaan, että Suomikin on, tai suomalaiset ovat oma kansansa, jotka ovat erillään Ruotsista tai venäläisistä. Ja myöskin totta kai Juha Ludwig Runebergin tarinatkin Suomen sotaan liittyen olivat tällaisia suomalaisnationalistisia teoksia. Mutta tosiaan tämä aatehan politisoitui sitten 1800-luvun kuluessa, eli suomalaiset varhaiset puolueet olivat siis nimenomaan kielipuolueita, eli fennomaanit ja svekomaanit. Ja fennomaanithan tarkoitti sitten tätä porukkaa, jotka oli niin sanotusti suomenmielisiä, jotka halusivat sitten parantaa suomen kielen asemaa jopa ruotsin kielen kustannuksella, eli oltiin siis vahvasti suomenkielisten puolella, kun taas spekomaanit nimenomaan oikeastaan syntyvät sitten tällaisena vastareaktiona fennomaaneille, että sitten puolestaan haluttiin turvata ruotsinkielisten edut ja, tai turvata tai säilyttää ruotsinkielisten etuja Suomessa. Mutta taide, tästähän muodostui hyvin varhaisessa vaiheessa jo tällainen keino levittää suomalaista nationalismia, niin tarkoittaa nyt esimerkiksi kuvataidetta, mutta myöskin ehkä vahvemmin oikeastaan lopulta kirjallisuutta. Eli samalla tavalla, kuten jos ajatellaan jotakin Juhan Ludwig Runebergin teoksia tai Elias Lönnrotin Kalevalaa, niin kaikkihan nämä liittyvät tähän kansallisprojektin rakentamiseen. Mutta samalla tavalla Suomeen sitten, kun saatiin tätä suomen kielen opetusta ja yleensäkin tällaista laajempaa kouluopetusta, niin niissäkin ajateltiin sitten, että tällainen tärkeä rooli on nimenomaan kansalaiseksi kasvattaminen. Eli suomalaisille täytyy koulussa opettaa, että he ovat suomalaisia. Ja sitten piti kehitellä tämä suomen kirjakieli, että ihmiset osaavat kirjoittaa ja puhua jotain tiettyä yhteneväistä suomea, koska Suomessahan tosiaan oli aika vahvat murrerajat ja sitä kautta ei puhuttu siis niin sanotusti samaa kieltä, mutta sitten kun suomen kirjakieli sitten kehiteltiin, sitä tarkoitusta varten, että suomalaiset voivat sitten kirjoittaa ja kommunikoida niin sanotusti yhtenäisellä
kielellä. Mutta myöskin sanomalehdistöllähän totta kai oli hyvin merkittävä rooli tämän kansallistunteen levittämisessä, eli nimenomaan siis siinä, että kun saatiin ensimmäisiä Suomen kunnollisesti laajemmin leviäviä suomenkielisiä lehtiä, niin totta kai sitten myöskin näillä voitiin hyvin tehokkaasti levittää tätä suomalaista nationalismia ja sitä siihen liittyviä aatteita.